No niin, kyllä rupeaa olemaan nimittäin nytten niin sanotusti pakki täynnä. Vielä lisää otin pikkuisen. Ja nyt pärjäilee iltaan asti. Sitten on iltapalan aika. Siinä olisi. Mitenkäs tästä saadaan semmoinen oikein hyvä pikkukuva? Katsotaan mihinkä se kamera pysähtyy. Tästä. Noin. Siinä on hieman irtokarkkeja, irtonamuusia, irttareita. Mitäs kaikkia nimiä näillä nyt onkaan? Näkyykö siellä kenties omia suosikki, lempi, natuusia irttareita? Minä en pysty henkilökohtaisesti kyllä erittelemään mitään omaa lemppariani, koska nämä kaikki on lemppareitani. Sen takia kai minä nyt sitten valitsinkin näitä karkkeja, koska minä tykkään näistä. Loogista, eikö totta? Ylläri pylläri. Nämä on oikein hyviä. Sitten, kun syötte karkkeja, muistakaa hampaat pestä. Ei käy kuten Kalelle. Meikäläiseltä on nimittäin vasemmalta ylhäältä. Olikohan se vuonna 2011 vai 2012. No, tästä on kumminkin jo joitain vuosia takaperin. Nykästiin yksi hammas poikkeen vasemmalta ylhäältä. Ja sitten, oliko se nyt niin kuin viime kevät? Niin otettiin tuolta oikealta alhaalta. Kaksi hammasta puuttuu, mutta muuten on purukalustoni kuulkaas vitivalkea ja hymy on oikea kristallinkirkas. No, leikki sikseen, mutta hampaat täytyy muistaa pestä, kun näitä herkkuja napostelee. Kyllä on. Laittakaahan kommenttia, että onko omia lemppari irttareita näkyvissä.